Huomenta rakas. 112. 113. Mä ja Aimo ollaan ihan tavallinen nuori pari. Me eletään ihan tavallista elämää. Jutsi ja Paija, mitä te tossa kunnossa tähän aikaan? Me säästetään rahaa omaan kämppään. Mut se ei oo ihan niin yksinkertaista. Onpas hirveä elämä. Varsinkin jos toinen haluakin jotain muuta. Mitä sä olet vailla? Aimaa. Niin kuin vaikka ollaan robotti. Mitä sä oot tehnyt? Mä haluat mitään mustukoille vahvistusta. Noin. On muutakin kuin metalli. Siihen voimaan jää koukkuun. Semmosta se on pitkässä parisuhteessa. Rakkaudesta katoaa mysteeri. Mutta musta tuntuu, mulla on ihan eri planeetoilta. Toi on eri planeetalta. Ei aivan. Tässä on äänen toistokin.